Tervetuloa Villikasviyhdistyksen jäseneksi. Pääset jäsenenä tänne maailman ensimmäiselle hortatilalle oppimaan ja nauttimaan villikasveista. Ja minun ohjauksessani opit niistä paljon, niiden säilymisestä ja kuivaamisesta, kuinka niitä pakastetaan. Hortatilalla sukellat villikasvien maailmaan tosi syvälle ja teet sen mukavassa porukassa. Ja toukokuun viimeisellä viikolla luonto on parhaimmillaan saada suuria saaliita helpolla tavalla ja voit niitä viedä kotiisi. Joko kuivaamalla tai myös pakastamalla tietyllä tavalla, että ne säilyvät kuljetuksen ylittäjä paikallaan 4 erilaista pakastinta. Mutta yksi helppo ja hyvä tapa on tehdä niistä lasipurkkisäilykkeitä. Ja siihen tarvit erityistä opetusta ja sitähän hortatilalla saat. Jouko on siellä ja muitakin osaajia. Esimerkiksi kuinka tehdä maitohorsman versoista valkosipuli chili säilyke, josta yleisesti on pidetty valtavasti. Ja tämä vuohenputki hillo on toinen, josta on tullut suursuosikki. Ja vuohenputkeahan siellä riittää. Kuusenkerkät, joita on juuri siihen aikaan ja ne yhdistää puolukkaan, niin niistä tulee loistavia säilykkeitä. Voit myös halutessasi tehdä poimijakorttitestit tilalla eri korvauksesta ja opit erilaisia niksejä tehdä maistajaisia ja muita kotonasi villivihanneksista. Ja voit myös yöpyä tilalla 20 € yö omilla lakanoilla ja saunat ovat käytössä. Ja yhteiset ateriat ja kaikki yhdessäolo on parhainta maatilalla ja upea keväinen luonto.